Hermos. Missä se ollaan? Helsinki by night. Tässä ollaan menossa nyt sitten tuonne Unikulman suuntaan ja eväät on mukana, elokuvat on mukana. Hepuli on päällä jo nyt. Hyvä. Hyvä tulee. Yes. Let's go. Go. No niin. Tää jotenkin naurattaa mua. Mitä nää oli? Nää oli, kenen nää oli nää upeat petivaatteet? Rintalan Jukan. Kyllä. Kattokaa, nyt on kuule semmoista meininkiä, et voi jestas. En oo tämmösillä petivaatteilla aikaisemmin nukkunut. Hello! Hello! Mikä meininki? Mitäs kello on? Se on vähän vajaa 10. Vähän vajaa 10. Joo. Noni. Siellä ollaan jo virittäydytty. Tunnelmiin. Joo. Me ruvetaan kohta kattoon elokuvaa. Teeman mukaisesti, totta kai. Täällä ollaan siis Unikulmassa. Hello! Ja lunta sataa. Historiallinen yö. Heido, palataan myöhemmin. Rymyetun musiikit kuuluu aika hyvin tänne Unikulmaan. Me katsottiin ensimmäinen elokuva, joka oli siis aivan syvältä. Mm. En suosittele elokuvaa nimeltä Trick and Treat. Mut nyt aloitetaan vampyyrileffaan. Ja kello on, mitä se pini on? 0025. Puoli yksi melkein. Mm. Eli ei tässä hirveästi tunnukuttu. Ei näköjään. Jatketaan raportin. Jeps. Sukka naamalla. Kuku. Kävitkö nukkuu? Yritän. Pini ajatteli luovuttaa. Kellohan näyttää tähän aikaan, tähän vampyyrielokuvan aikaan. Jotakuinkin yksi. Täällä sitä ollaan. Tyhjässä, hieman jopa kauhistuttavassa Unikulman liikkeessä. Mun valvomiskaveri luovutti, heitti sukan naamalle ja kävi nukkumaan. Mulla pyörii täällä vampyyrielokuva ja mä mietin, että pitäisikö mun nukkua. Vai pitäisikö tässä valvoa nyt sitten vaan? Loppunsa saakka, että saatais teille hauska perjantai-lähetys. Ciao. Moi. Kello on 1 000 000 ja Pini haluaisi käydä nukkumaan, mutta ei silläkään tainnut tulla siitä mitään. Ja tulee, kun annat mun nukkua. Mua naurattaa. Mua on ihan hirveä hepuli päällä ja mä en pysty nukkuu tähän. Siis sänky on ihana. Ei siitä ole kyse. Mutta mua huvittaa noi ihmiset. Ei siellä ole ketään. Ja toi musiikki. Siellä ei ole yhtään ketään. Koko ajan siitä menee ihmisiä ohi ja kaikki vaan nauraa. Kaikki vaan nauraa meille. Ja meillä on niin erotiikkaa tihkuvat nää ihanat silkkipyjamatkin, että me ollaan kuule ku joulutontut. Täriseekö? Hierova sänky. Woo, by night. Ja se on 150 euroa.
suidaduida. Hyvää huomenta. Mukavaa perjantaita. Näin on selvitty yöstä unikulmassa. Ville ja unia. Heräsin jossain vaiheessa hyvinkin hätkähtäen siihen, että mä oon myöhässä töistä muka. En ollut todellakaan. Muuten kaikki meni loistavasti. Nyt mä lähden kohti lähetystä. Aamupissin kautta. Heido!